Joo, eli hyvää päivää kaikille minunkin puolesta ja pahoittelen, että ääni on pikkusen paineessa tänään vielä flunssan takia, mutta toivottavasti kestää jonkun aikaa vielä. Joo, eli tarkoitus olisi nyt mennä sitten miettimään, että mitä kehitettävää maahanmuuttajien ohjauksessa on. Ja siihen liittyen niin käyn ensin läpi tekemäni väitöskirja tutkimusta, että jos siitä löytyisi sitten niin kuin ideoita tähän iltapäivän työskentelyyn sitten teille. Eli väitöskirjani nimi oli tämmöinen kuin maahanmuuttajien ohjaus työvoimahallinnossa ja aikuiskoulutuksessa kohti interkulttuurista ohjausta. Ja väittelin nyt tänä vuonna maaliskuussa keväällä tästä aihepiiristä. Eli vähän tästä tutkimuksen taustasta. Eli kohdejoukkonahan tässä oli työvoimahallinnon ja aikuiskoulutuksen työntekijät. Ja ihan siitä syystä, että maahanmuuttajien ohjauksessa on hyvin niin kuin tämmöisiä keskeisiä henkilöitä ja maahanmuuttajien määrä on niin kuin valtavasti noussut. Eli mikä tekee sitten niin kuin haasteita ohjaukselle ja sen myötä sitten tähän ohjauksen kehittämiselle. Ja mielenkiinnon kohteena tässä tutkimuksessa minulla oli niin kuin nämä työntekijöiden orientaatiot, eli niin kuin tiedon hankkiminen siitä, että millä orientaatiolla nämä työntekijät tätä työtä tekevät ja miten nämä orientaatiot sitten tässä ohjauksessa näyttäytyy. Ja tämä tutkimusaineisto niin tämä on kerätty vuosina 2007 ja 2009. Eli tässä oli kaksi aineistoa, eli oli tämmöinen kvalitatiivinen tutkimusaineisto, eli tämä oli Itä-Suomen alueella tehty teemahaastattelu työvoimahallinnon ja aikuiskoulutuksen työntekijöille, eli semmoisille työntekijöille, jotka antaa ohjausta maahanmuuttajille, ja 24 henkilöä oli tässä sitten mukana. Ja sitten oli tämä kvantitatiivinen tutkimusaineisto, eli tämä oli ihan tämmöinen valtakunnallinen nettikysely työvoimahallinnon ja aikuiskoulutuksen työntekijöille. Ja siinä vastaukset saatiin 173 työntekijältä ja vastausprosentti oli 65,3%. Eli sille ihan hyvä kattava otos saatiin tähän. Ja sitten näitä haastattelujen tai haastateltavien niin kuin taustatiedoista, niin selkeästi näkyy tässä, että tämä on niin kuin hyvin, hyvin naisvaltainen ala, eli naisten määrä oli huomattavasti suurempi kuin mitä miesten määrä, eli tämä piti ottaa huomioon sitten, kun teki näitä tilastollisia niin kuin tutkimuksia, ettei se sitten vääristä näitä vastauksia. Ja sitten jos ikäryhmittäin ajatellaan, niin 35-39-vuotiaat oli sitten niin kuin enemmistönä ja samaten sitten samalla prosenttimäärällä oli sitten 55-59-vuotiaat työntekijät. Ja sitten tämä, mikä oli tämä nettikysely, niin siinä samaten naisten määrä oli melkein lähes sama kuin tuossa teemahaastattelussa, eli melkein 90% oli naistyöntekijöitä näistä vastaajista. Ja tässä selkeästi 45-49-vuotiaat oli sitten tämä isoin ikäryhmä, ketkä osallistui sitten tähän kyselyyn. Ja äidinkielenä niin suomi oli sitten selkeästi isoin, että jonkun verran oli ruotsinkielisiä ja sitten näitä eri kieliä. Siinä ei ollut eritelty erikseen, että mitä eri kieliä, vaan niin kuin oli joku muu sitten tämä äidinkieli. Ja ohjauksen käsitteen jouduin määrittelemään tässä tutkimuksessa. Ja haasteelliseksi sen tekee, että yleensä ohjaus määritellään niin kuin siitä niin kuin taustasta, missä työskennellään. Eli niin kuin ei ole mitään semmoista yksiselitteistä määritelmää niin kuin ohjaukselle. Ja sitten jos ajatellaan niin kuin opetushallituksen määritelmän mukaan, niin sehän määritellään, että se on tämmöistä yksilön ura ja elämän suunnittelua tukeva ammatillisen keskustelun muoto lähinnä, miten he siellä määrittelee ohjauksen. Mutta tässä on sitten muitakin määritelmiä siihen, ja jotkut määrittelee ohjauksen tälleen niin kuin negaatioiden kautta, että ohjaus ei ole terapiaa, vaan sitten jotakin ihan muuta. Ja sitten kun ohjaukseen liitetään, että siinä on ohjattava tai ohjaaja eri kulttuureista tai sitten edustavat jotakin erilaista etnistä ryhmää tai puhutaan eri
kieltä, niin sitten puhutaan tämmöistä niin kuin interkulttuurisesta ohjauksesta. Eli siinä olisi tärkeää sitten tämmöinen, että huomioidaan tämä kulttuurien monimuotoisuus. Ja tämä interkulttuurinen ohjaus voidaan nähdä tämmöisenä hyvin monitieteisenä, laajana ohjausajattelun ja toiminnan jäsentämisen viitekehyksenä. Ja samoin myös tämmöisenä eräänlaisena teoreettisena yläkäsitteenä. Ja tämä tuli hyvin selkeästi myös minun omassa tutkimuksessakin esiin, että tämä interkulttuurinen ohjaus on tämmöinen hyvin, hyvin laaja käsite. Eli sitten kun käsittelin näitä orientaatioita, niin tämä interkulttuurinen orientaatio niin käsitti sitten nämä kaikki muutkin orientaatiot siinä sisällään. Ja interkulttuurinen orientaatio on tämmöistä ohjausta, neuvontaa sekä psykososiaalista ja psykologista tukea. Eli tarkoitus olisi auttaa se ohjattava kotoutumaan ja sopeutumaan siihen uuteen ympäristöön. Ja sitten niihin ohjauksen orientaatioihin, mitä sitten tutkin. Eli tuossa on määritelmiä siitä, että mitä se ohjauksen niin kuin orientaatio voi olla. Eli se voi olla tämmöinen ajattelu- tai toimintamalli, tai sitten niin kuin äsken sanoin, tämmöinen teoreettinen viitekehys. Eli se auttaa sitä ohjaajaa niin kuin ymmärtämään asiakasta ja hänen tarpeitaan. Ja se voi myös opastaa sitä ohjaajaa auttamisessa ja sitten niin kuin tavallaan auttaa hahmottamaan sitä asiakkaan tilannetta. Ja se voi olla myös sitten semmoinen toimintalinja, minkä mukaan sitten työskennellään ja mikä vaikuttaa sitten siihen vuorovaikutukseen. Ja yleensä tämä orientaatio-omaksuminen ei ole mikään semmoinen niin kuin pysyvä tai tämmöinen niin kuin muuttumaton tila, vaan eli se elää, mikä tuli tässä tutkimuksessakin hyvin esiin, eli tilanteiden mukaan niin kuin vaihtuva ja yleensäkin tämmöinen kehitysprosessin tulos. Ja sitten mikä se voi myös olla, niin se voi olla myös tämmöinen työorientaatio tai työmenetelmä, minkä mukaan sitten ohjauksessa työskennellään. Ja omassa tutkimuksessa nämä orientaatiot, mitkä selkeästi nousi sieltä esiin, oli tämmöinen kognitiivis-behavioraalinen, psykodynaaminen, konstruktivistinen ja sitten tämä interkulttuurinen. Mutta kohta sitten yhdessä taulukossa niin palaan tähän sitten vielä vähän tarkemmin. Eli tässä taulukossa olisi sitten oikeastaan tärkeimmät niin kuin tähän tutkimukseen ja sen tuloksiin niin kuin ammattikäytäntöjen kautta liittyvät seikat. Eli työn kohteena tässä oli työntekijöitä ja maahanmuuttajien ohjaus. Ja tavoitteena oli sitten maahanmuuttajien kouluttautuminen, työllistyminen ja kotoutuminen. Ja semmoiseksi tärkeäksi tekijäksi nousi yleensäkin näissä haastatteluissa ja myös sitten nettikyselyjen vastauksissa, että se ohjaaja-asenne. Eli mikä näkyy sitten siinä valitussa työorientaatiossa. Ja tässä nämä, mitä äsken jo mainitsinkin, oli nämä työorientaatiot, eli tämä psykodynaaminen, kognitiivis-behavioraalinen ja konstruktivistinen, eli tavallaan se interkulttuurinen katto niin kuin kaikki nämä, eli nämä kolme muuta oli tavallaan tässä interkulttuurisen ohjauksen sisällä. Ja työmenetelmät, niin se mitä tuli näissä vastauksissa niin paljon käytettiin keskustelua, haastattelua, neuvontaa ja sitten paljon oli myös tämmöistä kädestä pitäen ohjaamista ihan tämmöisissä niin kuin konkreettisissa asioissa. Tai sitten ohjattiin hakemaan tietoa netistä, oli piirtämistä, kirjoittamista, elekielen käyttöä, käsimerkkien käyttämistä ja sitten myös tämmöisiä erilaisia tilanteiden simulaatioita. Eli tässä on esimerkkiä näistä työmenetelmistä, mitä työntekijät kirjasivat, mitä he joutuu käyttämään. Ja työvälineinä oli sitten kuvien käyttöä, kirjallista materiaalia. Ja sitten oli myös tämmöisiä kuin Ekapeli ja Leksia ohjelmia, mitä käyttivät, ja sitten internetmateriaalia. Eli sitten miten nämä ammattikäytännöt sitten liittyy näihin työorientaatioihin, niin on sillä tavalla, että jos se niinku konkretisoituu semmoiseksi toiminnaksi, niin sitten ne tulee sitten tämmöisiä niinku reunaehtoja sitä kautta, että mitä työmenetelmiä ja työvälineitä sitten on mahdollista käyttää ja hyödyntää. Ja sitten sitä kautta se palveluvalikko sitten rakentuu. Ja sitten noihin työtaitoihin, niin mennään sitten vielä kohta tarkemmin.
Eli sitten faktorianalyysin avulla tästä kvantitatiivisesta aineistosta tutkin, että mitkä asiat vaikuttaa sitten siihen työntekijän ammattikäytäntöön ja orientaatioon. Niin siinä sain sitten kaksi tämmöistä faktoria, kuin että oma osaaminen ja työtyytyväisyys. Ja se, mitä siinä omassa osaamisessa työntekijät näki tärkeiksi asioiksi, niin oli semmoinen, että pitäisi olla riittävä käsitys siitä maahanmuuttajan elämäntilanteesta, kulttuuritaustasta. Ja sitten myös pitäisi olla riittävästi tietoa niistä palveluista, mitä maahanmuuttajille on tarjolla. Ja sitten minkälainen tämä meidän yhteiskunnan palvelujärjestelmä on. Eli pitäisi olla myös siitä sitten työntekijälle riittävästi tietoa. Ja sitten oli tämä oma työtyytyväisyys, mikä vaikutti sitten näihin valittuihin ammattikäytäntöihin ja orientaatioihin. Ja sitten kun puhutaan osaamisesta, niin siihen liittyy myös sitten tämä kompetenssin käsite. Eli että mitä on niin kuin pätevä ja kykenevä sitten tekemään. Ja kun puhutaan interkulttuurisesta ohjauksesta, niin siihen liittyy myös sitten tämä kulttuurisen kompetenssin käsite. Ja tässä sama kuin ohjauksessa, niin tämän käsitteen määrittelyssä on ongelma se, että eri tutkijat, organisaatiot, tieteenalat ja opettajat määrittelee sen sitten eri tavalla. Eli tässä on joitakin määritelmiä sitten tästä kulttuurisesta kompetenssista, miten sitä on määritelty, tätä käsitettä. Että voidaan puhua tämmöistä kulttuurisesta herkkyydestä, kulttuurisesta kohtaamisesta esimerkiksi. Ja sitten näitä ohjaajien ammatillisia valmiuksia, eli mitkä vaikuttaa sitten siihen orientaatioon ja asenteeseen. Niin työntekijät puhuu, että täytyy olla niin kuin tietoa, taitoa ja sitten se persoonallisuus, mikä niin kuin vaikuttaa myös sitten siihen ohjaukseen. Ja se, että mitä tietoja pitäisi olla, niin on niin kuin teoria, osaamista, työvälineiden tietämystä, kulttuurin tuntemusta, sitten lainsäädännön, hallinnollinen ja ulkomaalaisen niin kuin tämmöinen ymmärrys ja sitten myös se maahanmuuttajan taustan tuntemus ja maahanmuuttajan elinpiirin ja ympäristön tuntemus. Ja sitten ne, mitä taitoja pitäisi olla, niin viestintätaidot, vuorovaikutustaidot, kielitaito, selkokielistämisen taito, taito etsiä tietoa, kotoutumisen tukemisen taito, sitten näyttelijän ja kertojan taidot. Eli tämä tuli siinä, että jos ei ole yhteistä kieltä eikä ole tulkkia käytettävissä, niin joutuu keksimään mitä erilaisimpia keinoja, että vuorovaikutus onnistuu. Ja sitten myös tämmöinen kuin rajan asettamisen taito. Eli on puhuttu niin kuin monikulttuurisen tai interkulttuurisen ohjauksen yhteydessä tämmöisestä niin kuin rajaohjauksesta. Eli vaaditaan niin kuin työntekijältä myös sitä taitoa asettaa se raja, että missä asioissa, mihin asti sitten ohjataan. Ja sitten oli vielä tämä ihmisen ymmärtämisen taito. Ja sitten näitä persoonallisuuteen liittyviä ominaisuuksia, niin tutkimuksessa tuli ilmi, että vaaditaan työntekijältä kärsivällisyyttä, pitkämielisyyttä, huumorintajua, suvaitsevaisuutta. Ja pitäisi olla tämmöinen helposti lähestyttävä, aito, ennakkoluuloton. Pitäisi sietää epävarmuutta ja olla kiinnostunut kulttuureista ja halukas selvittämään asioita. Ja nämä kaikki niin kuin tieto, persoonallisuus ja taito niin vaikuttaa tähän orientaatioon ja asenteeseen siihen ohjaukseen. Mutta sitten näihin vaikuttaa myös se, että minkälainen työkokemus työntekijällä on ja minkälainen elämänkokemus. Eli sitä kautta sitten hankittu tämmöinen osaaminen ja asennoituminen sitten tähän ohjaukseen. Ja myös tähän liittyen sitten tein faktorianalyysin tästä kvantitatiivisesta aineistosta, eli minkälaiset niin kuin taidot vaikuttaa sitten ammattikäytäntöihin, ja tähän sain sitten neljä erilaista faktoria, eli oli tämmöinen kuin osaamisen tunnistaminen, luottamus, ohjaustieto ja ohjaustaito. Eli katsottiin, että nämä liittyy sitten näihin ammatillisiin taitoihin.
Ja sitten yhteenvetona tästä, että mitä se interkulttuurinen ohjaus on ja mitä asioita siinä sitten tuli esiin. Niin tärkeää on tämä vuorovaikutus ja siihen vaikuttavat tekijät. Ja siihen liittyen sitten kieli. Eli että jos ei ole yhteistä kieltä, että onko sitten mahdollisuutta käyttää tulkkia. Ja sitten tämä luottamus. Eli tärkeää olisi saada sellainen luottamuksellinen, dialoginen vuorovaikutussuhde tässä interkulttuurisessa ohjauksessa. Ja sitten myös tämmöinen kuin valtakäsite nousi esiin. Eli tavallaan se ohjaajan valta-asema. Ja varsinkin joillakin maahanmuuttajilla on tämmöinen auktoriteettipelko, tavallaan ohjaaja nähdään auktoriteettina, eli ei välttämättä uskalleta kertoa ihan asioita niin kuin ne sitten on. Ja sitten jos ajatellaan tätä ohjausta maahanmuuttajan näkökulmasta, niin vaikuttaa se, että mikä se ohjautuvuuden vaihe maahanmuuttajalla on. Eli että jos on vaikka joku sairaus tai joku traumaattinen kokemus tai elämäntilanne maahanmuuttajalla semmoinen, että ei ole vielä valmis siihen ohjaukseen, niin tämä pitäisi myös ottaa siinä sitten huomioon. Ja samaten kotoutumisprosessin vaihe, mikä on. Ja sitten mikä on Suomeen tulon syy. Eli tässä tuli selvästi näkyviin se, että pakolaistaustaisilla niin on aina haasteellisempaa se ohjaus kuin esimerkiksi semmoisella maahanmuuttajalla, joka on tullut Suomeen esimerkiksi vaikka työn takia tai avioliiton kautta. Ja sitten, että minkälainen asenne maahanmuuttajalla on tähän ohjaukseen, että miten hän lähtee siihen mukaan. Ja sitten myös kulttuuri vaikuttaa eri kulttuureissa eri tavalla sitten lähdetään ohjaukseen mukaan. Ja sitten myös mitä oli tässä jo aamupäivällä Artonkin puheessa, että näkyy tässä sitten myös se, onko yhteisöllisestä vai yksilöllisestä kulttuurista sitten se tausta sillä maahanmuuttajalla. Ja sitten, että mitä osaamista, työkokemusta, koulutusta maahanmuuttajalla on. Eli että mitä enempi työkokemusta, koulutusta on, niin sitten voi olettaa, että se ohjaus sitten on sillä tavalla niin kuin sitten helpompaa. Ja sitten mikä terveys ja mikä ikä maahanmuuttajalla on. Ja sitten jos ajatellaan näitä, mitä niin kuin työntekijöiden näkökulmasta, niin äsken kävinkin jo läpi, että miten nämä persoonallisuuden piirteet vaikuttaa sitten, minkälainen asenne on ohjaajalla omaan työskentelyyn, ohjaukseen. Ja sitten se orientaatio, millä hän lähtee tätä ohjausta tekemään. Eli tähän palaan kohta vielä yhdessä seuraavassa kuviossa. Ja sitten, että minkälainen kulttuurikäsitys ohjaajalla on, miten hän ajattelee erilaisista kulttuureista. Ja sitten myös laki ja säännökset tuli tässä tutkimuksessa, että erityisesti niin kuin työvoimahallinnon työntekijät koki, että heillä laki ja säännökset niin kuin vaikuttaa siihen ohjaukseen ja määrittelee, että millä tavalla sitä tehdään ja mihin asioihin voi maahanmuuttajaa ohjata. Ja sitten nämä taloudelliset henkilö- ja aikaresurssit, niin tässä työntekijät koki, että näitä on aivan liian vähän, että niitä tarvitsisi sitten olla enempi. Ja sitten se tieto, äsken käytiinkin jo läpi se lista, että mitä kaikkea tietoa työntekijällä pitäisi ohjaukseen liittyen olla. Ja sitten työntekijän elämänkokemus, työkokemus ja sitten, että minkälaiset työtaidot hänellä on ja mitä työmenetelmiä, työvälineitä sitten ohjauksessa käyttää. Niin tämmöisiä tekijöitä nousi tässä tutkimuksessa, että mitkä vaikuttaa interkulttuuriseen ohjaukseen. No sitten, mitä kehitettävää ohjauksessa on, niin tämän oman tutkimuksen pohjalta, niin kuin äsken jo sanoin, niin aika- ja taloudellisia resursseja pitäisi saada lisää. Ja tämä on sillä tavalla jännä, että jo 1990-luvuilla esimerkiksi Marjatta Lairion tekemissä tutkimuksissa oli ihan sama, että tarvittaisiin ohjaukseen lisää resursseja. Ja nyt edelleenkin tämä tuli esiin tämä sama, että niitä resursseja ei ole riittävästi. Ja sitten ammattitaidon kehittäminen. Eli työntekijät koki, että he tarvitsevat lisää koulutusta, esimerkiksi tietoa erilaisista kulttuureista. Ja monessa vastauksessa tuli ilmi se, että niin kuin työpaikalla niin kuin toinen työntekijä neuvoo toista työntekijää. Eli työntekijät joutuu itse aika paljon niin kuin etsimään vielä kuitenkin tietoa.
Ja tähän liittyen myös sitten lisää työnohjausta tarvittaisiin. Työntekijät oli sitä mieltä. Ja sitten viranomaisyhteistyötä oli toiveissa, että sitä pitäisi kehittää. Eli tämmöistä verkostoitumista, eli että työntekijät tietäisi, niin kun, kenelle voisi sitten niin kun jatkossa ohjata tai kehen voisi ottaa sitten asiassa aina yhteyttä. Ja sitten salassapitosäädökset koettiin, että ne rajoittaa jonkun verran niin kun tätä ohjausta. Ja tämä tuli esimerkiksi niin kun aikuiskoulutuksen puolella, että olisi hyvä tietää esimerkiksi, niin kun, että mitä sairauksia maahanmuuttajalla on, että vaikuttaako ne ohjaukseen. Eli joskus oli tämmöisiä niin kun tilanteita, että olisi ollut tarvetta tietää näistä asioista, mutta sitten salassapitosäädökset esti sen, että ei niin kuin edellinen viranomainen voinut välittää tätä tietoa aikuiskoulutuksen puolelle. Ja sitten myös vastuut olisi määriteltävä niin kuin selvästi, että mikä ohjauksessa on kenenkin vastuulla. Ja sitten myös sitä kautta se, että maahanmuuttajan ei tarvitsisi niin kuin aina joka viranomaiselle selittää kertoa niin kuin samoja asioita. Että tämä ohjausketju olisi sillä tavalla niin kuin katkeamaton. Eli ei olisi vaarana sitä, että tulisi pitkää taukoa ohjauksessa, että voisi sitten maahanmuuttaja tipahtaa tästä ohjausketjusta sitten pois ja jäädä tavallaan niin kuin sitten tyhjän päälle. Ja sitten mikä tuli myös tämä, että maahanmuuttajaryhmät on hyvin heterogeenisiä. Eli ryhmäohjauksessa ohjaajat koki, että nämä ryhmät pitäisi olla sillä tavalla homogeenisempiä, että se niin kuin edesauttaisi sitten sitä ohjauksen niin kuin toimivuutta. Ja sitten myös tämä, että ohjaus pitäisi olla pitkäjänteisempää, eli voitaisiin miettiä tavoitteet, välitavoitteet ohjaukselle. Eli se tavallaan niin kuin olisi semmoista pitempikestosta. Ja sitten myös, että se ohjaus olisi oikea-aikaista. Eli tässä voitaisiin ottaa huomioon, mitä äsken jo sanoin, että maahanmuuttajan se ohjautuvuuden ja kotoutumisprosessin vaihe. Ja sitten, että olisi niin kuin tavoitteet mietitty sille ohjaukselle. Ja sitä kautta, että se ohjaus olisi sitten tämmöistä niin kuin prosessinomaisempaa. Että tätä toivoi monet työntekijät, että se on vielä sillä tavalla niin kuin semmoista katkonaista, lyhytaikaista tämä ohjaus, että se pitäisi saada semmoiseksi hyvin, hyvin prosessinomaiseksi. Ja siihen liittyen sitten niin tässä omassa tutkimuksessa niin sitten semmoisena niin kuin loppuyhteenvetona niin sovelsin tämmöisen, kun Gerald Graun on tehnyt tämmöinen SSDL-mallin niin kuin ohjaukseen, missä hän niin kuin on määritellyt ohjaajan tämmöiseksi niin kuin auktoriteetiksi, motivoijaksi, auttajaksi, delegoijaksi ja kumppaniksi, niin kuin että sen mukaan, että miten se ohjaus etenee. Ja samaten sitten maahanmuuttaja on ensin tämmöinen riippuva, kiinnostunut, sitoutunut ja itseohjautuva. Niin tähän hänen malliin sitten itse lisäsin nämä omat orientaatiot, mitkä laitoin sitten tämä kognitiivis-behavioraalinen, psykodynaaminen, konstruktivistinen ja interkulttuurinen. Ja sitten mitä sosiaalityössä Kirsti Juhila on määritellyt tämmöisen, niin kuin, että alussa se suhde on tämmöinen kuin liittämiskontrollisuhde, huolenpitosuhde ja kumppanuussuhde. Ja Kaarina Mökkönen on puhunut tämmöistä niin kuin ohjauksen asiantuntijakeskeisyyttä, että se muuttuu sitten vähitellen asiakaskeskeiseksi ja sitten on vihdoin tämmöinen dialoginen. Niin nämä käsitteet sitten liitin tähän Gerald Graunin malliin ja sain siitä sitten tämmöisen kuvion, että jos maahanmuuttajien ohjaus olisi tämmöistä prosessinomaista, niin alkuvaiheessa, kun maahanmuuttaja tarvitsee paljon niin kuin ohjausta, niin silloin ohjaaja voisi olla vähän tämmöisessä auktoriteettiasemassa, jolloin se ohjaus olisi tämmöistä kognitiivis-behavioraalista, eli vähän niin kuin kädestä pitäen voisi neuvoa, että nyt kannattaisi tehdä näin ja nyt kannattaisi toimia näin. Ja sitten vähitellen, kun syntyy se luottamus ja se ohjaussuhde syvenee, niin se tavallaan muuttuu sitten huolenpitosuhteen kautta tämmöiseksi kumppanuussuhteeksi. Eli siinä tavallaan niin kuin sitten maahanmuuttajakin on pikkuhiljaa tämmöinen niin kuin itseohjautuva. Ja sitten tämä, niin kuin tämä interkulttuurinen orientaatio, niin kuin äsken jo sanoin, että se olisi tämmöinen kattavampi,
niin tavallaan tämä interkulttuurinen orientaatio, näen sen, että se olisi niin kuin tämmöinen prosessi, missä niin kuin sitten nämä eri niin kuin orientaatiot kulkisivat sitten aina sen mukaan, että mikä se maahanmuuttajan ohjautuvuuden niin kuin vaihe on. Eli tärkeää olisi aina niin kuin käydä läpi, että mikä se maahanmuuttajan sen hetkinen elämäntilanne on ja miettiä, että mitä voitaisiin tehdä, tarviiko tavoitteita muuttaa, tehdäänkö uusia suunnitelmia ja arvioidaan sitten aina sitä ohjausta. Eli tämmöinen oli sitten se lopputulema siitä väitöskirjani ohjausprosessista. Ja sitten miten tämä nyt kytkeytyy sitten tähän tämänpäiväiseen hankkeeseen, niin Mirkka jo sanoi oikein, että tarkoitus olisi minun tehdä tästä sitten se selvitys. Ja siihen liittyen onkin sitten tämä nettikysely, että ketkä paikalla oli, joista saatte sen kyselyn, niin toivottavaa olisi, että mahdollisimman moni sitten vastaisi, että saataisiin sitten aineistoa tähän. Ja tähän liittyen on tarkoitus sitten haastatella myös maahanmuuttajia, että saadaan myös heidän mielipide sitten ja kokemus tästä heidän saamasta ohjauksesta. Menikö aika? Teen tarkkaan. Kiitos Eine. Ihan. Kiitos Eine. Kiitos Eine. Hyvin käytit juuri sen ajan, joka oli varattu. Onko jollain lyhyttä kysymystä? Ole hyvä. Kuuluuko tämä? Paula Frantti-Niemelä Rovala-opistosta Rovaniemeltä. Kiitos oikein hyvästä ja mielenkiintoisesta esityksestä. Tässä pohdiskelin, kun olen pitkään maahanmuuttotyön alalla toiminut, niin tunnistan paljon siellä asioita, mitkä nyt nousi tästä aineistosta esille, ja mietinkin, että olisi hyvä, että jos saataisiin myös tätä tutkimustulosta meidän rahoittajapuolelle nähtäväksi, koska paitsi että ohjaustyö sinänsä on hyvin vaativa asia, niin myös ulkopuolelta tulevat vaikutteet tietysti vaikuttavat siihen. Että olisikin kysynyt, että mitenkä, näkyykö siellä aineistossa jotenkin tämä meidän maahanmuuttajakoulutuksen pirstaloituneisuus, tämän päivän haasteet jotenkin siellä erityisesti nyt sitten? No varmaan niin kuin siltä osin, että kun kysyy sitten niin kuin työntekijöiltä, että miten niin kuin helppo on niin kuin ohjata maahanmuuttajia eteenpäin, niin tuli just niin kuin sitten se, että ei välttämättä tiedetä, että mihin maahanmuuttaja voisi niin kuin ohjata, että olisiko niin kuin mahdollisesti jotakin niin kuin koulutusta vielä tai sitten mahdollisesti työllistyä. Että se tuli, niin kuin, että se kenttä on niin kuin hyvin semmoinen pirstaleinen, eikä ole riittävästi tietoa välttämättä ohjaajilla, että mihin voisi niin kuin maahanmuuttaja aina ohjata. Ja kysymyksesi oli varmasti sellainen, että ne haasteet ovat isoja ja tämänkin työn kanssa me painiskelemme niiden kanssa. Eli ei pelkästään ohjaus meidän oppilaitoksissa, vaan sit ohjaus myös sieltä, jotka näitä koulutussuunnitelmia tekevät. Mutta meidän yhteinen seminaari alkaa olemaan päätöksessänsä. Arto loi meille sitä unelmaa ja tavoitetta, mitä me haluamme tässä lähteä entistä pontevammin tavoittelemaan. Eli hyvää mielekästä elämää, jossa me kaikki täällä asuvat ja ympäri, missä ikinä maapallolla asutaankaan, niin pystyisimme elämään sulassa sovussa ja tehdä se hyvä elämä ihan joka tasolla. Polku sinne. Elina, kiitos. On sosiaalipedagoginen malli ja sillä tiellä me nyt lähdemme kulkemaan. Ja Eine, viimeistään tämän sinun esityksesi aikana ajattelen, että on se ihanaa, että me teemme tätä yhdessä. Että jos me yksin ja erikseen jokainen painiskelisimme näiden asioiden kanssa, voisi olla, että tulisi uupumus ja toivottomuus. Ja siksi olen erittäin iloinen siitä, että Itä-Suomen yliopisto, kansanopistot ja opintokeskukset lähtevät tälle matkalle nyt yhdessä. Kiitoksia paljon kaikille.